Ja pip. Heippa ihanat örvelöt, maamöröt, Indigo Investor-rotista. Tässä on nyt lokakuun 2022 tulkinnot kaikille maamöröille. Eli härkäkauris neitsyt, aurinkokuu nouseva Venus. Eli jos tuntuu, että tämä ei kolise, tämä vaikka koliseekin, niin lisäinfoa voi käydä katsoa sun nousevan kuun ja Venus-elementin tulkinnoista. Sillä voi olla sulle lisää viestejä tai tarkentavia tai vahvistavia viestejä sulle tähän hetkeen. Myöskään universumi ei tottele ihmisten keksimää aikaa. Tämä voi olla lokakuun alkuun, lokakuun puolelle välillä, lokakuun loppuun. Tai joillekin nämä asiat saattaa olla jo käynnissä. Ota se, mikä resonoi, ja tämän loput sä tiedät, mitkä viestit on sulle. Hieno sinkoaminen. Katsellaan ekana T-lehdistä, mitä näkyy murusille lokakuulle. Mitä näkyy? Oli asia, mä unohdin sen. No niin, lähdetään katselemaan. Grapes, viinirypäleet. Time to go out and have fun. Aika mennä ulos ja pitää hauskaa. Löysätä nutturaa, löysätä vähän henkseleitä, mitä tahansa se onkin, mitä sä haluat löysätä. Niin nautiskele sun rakkaiden seurasta, nautiskele omassa seurastas, unoha stressit, unoha kaikki vastuu nyt hetkeksi ja pidä hauskaa, sä tarvitset sitä. Weeping willow, family sorrow, perhesuru, jonkinlaista, tai itkupaju, eiks niin, jotain surua perheessä, family sorrow, surua perheessä, joko veriperhe tai sielun perhe. Tai sitten surua, mikä aiheutuu perheestä. Miten tää sulle on? Ja koira, dokko. Protection from a powerful friend. Suojelua voimakkaalta ystävältä. Te olette nyt neljäs ja viimeinen elementtitulkinta, mitä mä teen lokakuulle. Ja ihan joka ikisessä tulkinnassa on tullut viestiä suojeluksesta. Sitä, että sä oot suojeltu. Sua tullaan opastamaan, opettamaan, suojelemaan ja johdattamaan. Tämä on joku iso kollektiivinen viesti. Sua suojellaan ja sua tullaan opastamaan. Sitä puhuu myös Dokko. Ja pussi. Something important, such as a new job or raise. Eli jotain tärkeää, esimerkiksi uusi työ tai palkankorotus. Jonkinlainen nousu työelämässä ehkä. Uusi työ, uusi projekti, jotain kivaa täällä pussissa nyt joka tapauksessa on. Yes. Lähdetään katsomaan. Mä katson tuosta 8coinsta tarot pakasta, enkä lue käänteisiä ollenkaan. Että sitten. Maa-elementille tulee mun mielestä aika paljon noita koiruleita. Tuossa T-lehti pakasta, eikö tule? Lojaaliutta, ystävyyttä, uskollisuutta, sitä samaa, mitä niin kuin maa-elementti itsessäänkin edustaa. Merkurius lopettaa perääntymisen toinen päivä, eiks niin? Toinen päivä lokakuuta, ja sen jälkeen se on juo vielä sen pari viikkoa varjokaudella, mutta ihan viimeisiä päiviä tiedän, on voinut olla teknologiahäikkää, kommunikaatiohäikkää, yleensäkin jotain väärinymmärryksiä, niin ne on tulossa päätökseen.
Lokakuu 2022. Mitä viestiä mun maamöröille, maahisille? Härkäkauris, neitsyt. Aurinkokuu. Nouseva Venus. Mitä viestiä lokakuulle? Miekkojen vitonen, sillä näkyy vielä tätä sumua. Voi johtua. Ja paholainen. Paholainen on tullut nyt myös ilmaelementille ja vesielementille. Eli tämä on kans nyt jotain kollektiivia energiaa, tämä paholainen seilustaa. Tätä sumua, ristiriitoja. Sauvojen kolmonen, eteenpäin mennään siltikin. Ja miekkojen nelonen, toipumista. Eli täällä näkyy nyt tätä sumeutta, mielen sumua. Just puhuin sitä Merkuriuksen perääntymisestä. Voi olla, että sekin vaikuttaa. Ajatus ei kulje, ideat ei liiku, asiat ei toteudu. Kaikki suunnitelmat takkuaa tai peruuntuu tai jotain. Miekkojen vitonen voi edustaa konfliktia tai ristiriitaa, mikä sulla on oman itsesi kanssa. Ristiriitaisia ajatuksia. Ajatuksia, mitkä menee ja sinkoilee sinne, tänne ja tonne. Ja sä et saa oikein kiinni siitä jujusta, mikä siellä on. Miekkojen vitonen edustaa myös ehkä jotain tilannetta, mistä on parempi kävellä pois. Ja siitä puhuu nyt myös paholainen ja oikeastaan sen vieressä oleva sauvojen kolmonenkin. Kauriin kortti. Paholainen voi edustaa jotain rajoittavaa, haitallista tai jopa toksista yhteyttä, asiaa, ihmistä, tilannetta tai paikkaa sun elämässä. Tää voi, paholainen edustaa ekoa, se voi edustaa myös jotain sun omia tapoja tai rutiineja tai ajatusmalleja tai pelosta toimimista, mitä meillä kaikilla on. Mutta se tuli tähän ihan ensimmäiseksi kortiksi, eli tää on sulla nyt ehkä vastassa aika pian. Ja voi olla, että tää paholainen nimenomaan, mitä se sun elämässä edustaa, sä tiedät sen kyllä itse, aiheuttaa sulle tänne näitä ristiriitoja. Voi olla, että paholainen kuiskailee sulle, että sä et pysty, tai entä jos tää kuseekin, entä jos sä et osaakaan, entä jos sä et pysty, entä jos sä oot ihan huono, entä jos tää koko homma menee ihan reisille, jne. Kaikki tietää, miten tää paholainen osaa puhua. Eli irtaantumista siitä, vapautumista. Sauvojen kolmonen on meillä kuitenkin keskiössä, ja tää meinaa eteenpäin menemistä. Uutta seikkailua. Tätä mä oon kans kanavoinut vähän nyt ihan jokaiselle elementille. Eli tää on kollektiivia energiaa, tämmöistä seikkailun mielisyyttä. Lähetään pois joko vertauskuvallisesti tai ihan oikeesti. Joltain tutuilta mestoilta, mitkä on jo koluttu, mitkä näyttää tältä ja mitkä näyttää tältä. Ja kun me ollaan hoksattu, että tämä ei tuo mulle mitään, tämä vaan vie. Eli mun on parempi kävellä nyt pois tästä jostain ja aloittaa uusi matka. Joo, tuntemattomille maille ne voi pelottaa, koska mä en tiedä mitä siellä on, mutta mä tiedän mistä mä tulen. Ja jos se on tämmöistä, niin mä oon valmis avosylin vastaanottamaan sen
uuden, mitä siellä on, oli se mitä tahansa. Ja se on silti aina, se on laajenemista sekä henkisesti, emotionaalisesti että mentaalisesti. Tämä meinaa asioiden manifestoitumista, suunnitelmia, mitkä lähtee etenemään. Tutkimusretkiä, tutkimusmatkaa sisäänpäin, johonkin seikkailuun. Miekkojen nelonen. Täällä on toipumista, paranemisen tarve. Täällä oli tämä family sorrow, perhesuru. Jonkun on toivuttava jostain. Miekkojen nelonen meinaa vähän niin kuin lakkujen atautumista. Akkujen latautumista, lepoa, paranemista, sisäänpäin kääntymistä, pohdintaa ja mietiskelyä. Eli mä näen, että joku tulee siirtymään pois, ehkä aika niin kuin silleen näin, jostain tilanteesta, irti tästä paholaisesta. Ja kun tämä välitön liike on tehty pois, paikassa, missä on turvallista sitten pysähtyä ja hengähtää, pohtia ja mietiskellä, että mikä on tämän kaiken tarkoitus, mikä on tämä suunta, mitä se mulle avaa, mitä se mulle tuo. Tämä meinaa paranemista, täällä on jotain surua. Mikä on käsiteltävä myöskin. Mä oon puhunut tästä nyt tosi paljon aikaisemmissa tulkinnoissa sekä nyt näissä elementtitulkinnoissa. Edellinen tulkinta oli, nämä kaikki liittyy tavalla tai toisella yhteen nytten. Tulielementin tulkinnassa sulla voi olla tultakartalla. Puhuin paljon tästä menettämisestä. Sitä, että kun me mennään uusiin paikkoihin, saadaan ja koetaan uusia siunauksia ja asioita, se meinaa kuitenkin aina jostain irti päästämistä. Ja vaikka se tilanne nyt tai aikaisemmin olisi voinutkin olla nihkeä ja epämukava, se oli silti jotain tuttua. Jotain, mikä on voinut olla niin kuin läsnä tosi pitkän aikaa, niin siinä kuuluu silti joku määrä surua. Kun me pääsetään se menemään. Asiat paranee. Tässä on vahva linkki, hetkinen, vesielementti. Sulla voi olla vesi, sillä tuli vettä. Vahva linkki vesielementtiin. Sulla voit olla, osaan suomen kieltä. Sulla voi olla vettä kartalla tai sitten olet tekemisessä veden kanssa. Vedellä oli vahva linkki maa-elementtiin. Käy kattoo, jos sulla on jotain tekemistä veden kanssa. Mitä sitten? Niin me mennään. Paholaisen ja sauvojen kolmosen väliin tuli lanttien kymppi, ja tämäkin oli vesielementin tulkinnassa heti samassa asemassa paholaisen kanssa. Siellä tämä oli niin kuin tässä kulmassa ja tämä oli tässä, mutta samassa kulmassa, samassa kuviossa paholaisen kanssa. Eli järjestellään. Vakautta, turvaa, runsautta, yltäkylläisyyttä, prosperity, jotain, missä pystyt nauttimaan pitkän aikaa. Jotain, mikä tuo sulle turvaa ja vakautta. Tämä voi mennä koti ja perhettä, taloudellista vaurautta, taloudellista turvaa, perintöä. Joillekin tässä on kyse myös perinnöstä. Jollakin oli tämä perhesuru. Tämä on ihan vain joillekin. Joillekin saattaa tulla perintönä jotain. Mutta tämä paholaisesta irtaantuminen, sen paholaisen tunnistaminen ja siitä liikkuminen, selän kääntäminen sille, tulee johtamaan sut tänne. Ne uudet tutkimattomat mantereet, mannut ja rannat, mitä tämä sauvojen kolmonen lähtee tässä tutkimaan.
Ja se kannattaa se tutkimusretki, koska sä tulet löytämään turvan ja vakauden sieltä. Jotain, mikä kestää pitkään, jotain, mikä on kauan sun elämässä. Sauvojen kolmosen ja miekkojen nelosen väliin tuli maljojen ritari. Siinä on sitä vettä, rapuskorpioni, kalat. Tämä voi edustaa rakkautta. Uuden rakkauden syntymistä. Rakkaus, joka tulee sun elämään. Uudistunutta rakkautta. Joo. Mutta okei, tämä on taas joillekin tämä viesti. Joku on voinut olla toksisessa, karmisessa yhteydessä jonkun kanssa, mitä edustaa tämä paholainen. Ja joku ymmärtää tämän. Lähtee liikkeelle, paranee siellä. Ja tämän myötä elämään tulee vilpitön, rakkaudellinen, maljojen ritari, joka tuo sulle turvaa ja vakautta. Mutta ritarit meinaa liikettä ja tekoja. Ja maljojen ritari tekee tekoja vilpittömästä sydämen tunteesta. Tässä on tämä valkoinen ruusu, mikä me edustaa puhtautta ja viattomuutta. Aitoutta ja vilpittömyyttä. Aitoja, vilpittömiä tunteita. Tämä on, edustaa sua tai jotakuta sun elämässä, joka toimii rakkaudesta, joka toimii sydämestä. Tämä liikkuminen, sauvojen kolmonen, mikä edustaa sitä eteenpäin menemistä, sen täytyy tulla rakkaudesta omaa itteä kohtaan. Ymmärryksestä, että mä ansaitsen parempaa kuin tämän. Mä tiedän, että on parempaa kuin tämä. Rakkaudesta ja lempeydestä omaa itteä kohtaan. Se antaa myös tilaisuuden ottaa etäisyyttä ja funtsia, pohtia niitä asioita, että mitä se on. Se mulle tarkoitettu. Mitä mä en ole tämän sumun alta nähnyt? Hei, tänne jäi nyt pakan pohjimmaisen tämän alle. Jäi miekkojen ässä ja tämä meinaa ymmärrystä. Eli mitä tämän sumun alla on? Mitä näiden konfliktien ja ristiriitojen alla on? Niin siellä on selkeys. Sä tuut näkemään asiat selkeästi, mutta se vaatii tätä etäisyyttä, liikkumista pois. Kauemmaksi kohti uusia tilanteita ja uusia kokemuksia. Lanttien kympi ja maljojen ritarin tarkentin maljojen kolmonen. Tässä on nytten tämä. Nautiskelu. Go out and have fun. Maljojen kolmonen meinaa juhlaa, juhlimista, omaa sielun perhettä. Rakkaita kumppaneita, rakkaita ihmisiä, joiden kanssa sä pääst juhlimaan. Voi tulla joku juhlan aihe. Joo, täällä on tätä surua, täällä on joku menetys. Mutta tämmöistä menetystä, mistä se on, mistä sä joudut luopumaan, mitä sä pääset irti. Ne laittaa asiat perspektiiviin. Ja niiden avulla me kyetään lopulta paranemisen kautta arvostamaan niitä onnenhetkiä ja niitä nautinnon hetkiä meidän elämässä. Ihmisiä ja asioita, missä me ollaan iloisia ja kiitollisia. Tämä voi mennä uutisia, jonkinlaisia niin kuin announcement, kihlajaisia, kastajaisia, syntymiä, jotain, mitä mennään ihan oikeasti juhlimaan. Täällä voi ihan oikeasti olla kihla tai naimisiin meno. Se tuli tämän lanttien kympin ja maljojen ritarin väliin, eli jollakin voi olla kihlajaiset tai joku tämmöinen rajapyykki. Jotain, mille nostetaan maljaa ja mitä juhlitaan. Joillekin. Täällä on nyt taas monta tarinaa, koska teitä on monta siellä. Sä tiedät, mikä näistä tarinoista tai viesteistä on sulle ja sun tilanteeseen. Jollekin tämä on uudelleen yhdistyminen. Tämä rakkaus on ollut olemassa, tämä ihminen on ollut olemassa, mutta se on ollut piilossa täällä sumun alla, piilossa ehkä tämän paholaisen selän takana. Ja sen takia se etäisyys on niin tärkeää.
se etäisyyden ottaminen, uusien alueiden valtaaminen, oman mielen laajentaminen ja tämä paraneminen, funtsiminen. Että tämä yhdistyminen jonkun kanssa voi taas tapahtua. Täällä näkyy myös tämä apu. Tuossa tuli tuo koira. Voimakas ystävä. Lojaali ihminen, lojaali ystävä, lojaali kumppani. Se voi edustaa tätä maljojen ritaria. Joku, joka tulee ohjaamaan ja auttamaan sua, suojelemaan ja puolustamaan sua. Ei sillä, että me tarvittaisiin kenenkään suojelua tai puolustusta, koska me ollaan koviksia. Me ei olla mitään neitosia hädässä. Ne ajat on ohi, me pelastetaan itse itsemme sillä tornista, jos me halutaan. Ehkä se tornissa on vaan kauhean kiva, mä voin jäädä sinne, jos on tarpeeksi viiniä ja suklaata. Mutta you know, me ei tarvita sitä pelastajaa. Mutta apua me tarvitaan aina, ihan kaikki. Tukee. Ja se on tässä. Sielullinen yhteys johonkuhun, joka on vakaa, luotettava. Mutta tämä etäisyyden ottaminen, se on nyt tärkeä. Tähän paholaiseen sä tiedät, mikä tämä paholainen sulle on. Sen alle sä et näe. Tämän miekkojen vitosen alle sä et tuu näkemään ennen kuin sä oot ottanut tuon sun etäisyyden siihen paholaiseen. Siihen paholaisen energiaan. Etännytät itse siitä. Sit sä näet. Katsotaan Shapeshifters orakkeli pakasta tähän loppuun vielä. Mikä viesti tulee teille? Maamöröt. Lokakuulle 2022. Härkäkauris neitsyt. Aurinkokuu, nouseva Venus. Kenen orakkelilla on viesti? Jollakin on ollut ehkä vaikeuksia sitoutua. Joku on saattanut toimia sillä tavalla, ehkä sykleissä uudestaan ja uudestaan, että aina kun asiat alkaa mennä liian vakavaksi, syväksi, niin joku ottaa ja lähtee. Ja se on ollut jonkun toksinen tapa toimia. Mutta nyt joku on, tämä joku on valmis. Tai tulee olemaan valmis. Pysymään paikallaan, sitoutumaan. Tämä viesti on nyt jollekin, sä tunnistat itsesi, kenelle tämä on, mutta joku ei ole pysynyt. Joku on lähtenyt aina tutkimaan uusia paikkoja, vielä lisää, vielä enemmän, koska on pelännyt ehkä vakiintua, sitoutua. Oli tämä sitten ihmissuhteisiin tai mihin muuhun. Siitä kiinni huolimatta, tai ehkä just sen takia, se etäisyyden ottaminen, tähän paholaisen energiaan on ehkä se, mikä saa sen paholaisen muuttamaan niitä tapojaan. Orakkeli pakasta Strange Companions in Stranger Places. Outoja kumppaneita oudommissa paikoissa. No ihan upeita nämä kortit. Challenges, use your imagination, haasteita, käytä mielikuvitustasi. Mulkoillaan, mikä tämän orakkelin viesti on teille.
Einstein, yksi viisaista, sanoi joskus, että mielikuvitus on paljon tärkeämpää kuin voima. Luki siellä. Mä tiin toi heijastaa tosi inhottavasti, mutta antaa hänen heijasta, jos hän haluaa. Sinulla on suuri voima sisälläsi. Sinun luovuutesi, mielikuvituksesi ja unelmiesi voima. Sinä olet käymässä läpi suuria muutoksia ja sinusta voi tuntua siltä, että sinulla ei ole voimaa. Mutta jos sinä käytät sinun mielikuvitustasi, jos todella heittäydyt luovaksi sen suhteen, miten sä voit handlata uudet ihmiset, paikat ja tilaisuudet, sen kuka sinä voit olla ja mihin sinä todella pystyt, sinä tulet loistamaan. Sinulla myös on kauniita, vahvoja liittolaisia. Taas tämä liittolaisviesti, tämä on tullut ihan joka ikiselle elementille. Dokko, vahva, voimakas liittolainen. Vahvoja liittolaisia, jotka ovat sinun kanssasi tällä matkalla ja jotka eivät väisty sinun rinnaltasi. He voivat tuoda inspiraatiota piirtämiseen, uusien tarinoiden uneksimiseen, ajatukseen siitä, miltä asioiden pitäisi tai miltä asiat voisi näyttää, luoda, kirjoittaa, luoda musiikkia, tanssia kevyesti kuin höyhen, mikä tahansa sinun lahjasi on. Käytä niitä ja tule tutummaksi näiden uusien aluevaltausten kanssa. Sauvojen kolmonen puhuu uusista aluevaltauksista. Uusista aluevaltauksista. Ei enää piilottelua. Seikkailu on nyt se, mikä on ottamassa sijaa elämässäsi, ja sinä olet osa sitä. Edessäsi tulee olemaan vieraita näkymiä ja tunteita. Ja monia outoja tunteita saattaa nousta sinulle, kun sinä vaeltelet ympäriinsä. Mutta sieltä löytyy myös rikkauksia, mysteereitä, kulttuureja, upeita, taiteellisia hetkiä ja mahdollisuus luoda maailma vain sinua omaa itseäsi varten. Maailma, jonka sinä olet kuvitellut henkiin. Sinä et ole yksin tällä matkalla. Tämä nyt taas tiivisti ihan upeasti tämän tulkinnan tässä. Eli uskaltaa lähteä sinne seikkailuun. Uskaltaa lähteä sinne seikkailuun. Vallata niitä uusia alueita, koska sä olet seikkailun kynnyksellä. Uskalla irrottautua siitä paholaisesta. Se paholainen voi olla myös se jokin, mikä sanoo sulle, että tässä on hyvä. Tää on hyvä sulle. Paskat. Mikään ei ole tarpeeksi hyvää. Seikkailua kohti siis, rakkaat. Semmoset tulkinnat mä teille nyt näin. Jos et ole tilannut kanavaa vielä, niin arvostan kovasti, jos tilaat. Sitä on mulle tosi iso apu. Ja jos sua kiinnostaa tilata mulle tulkintaohjeet, siihen löytyy tuosta boksista. Siinä on se pieni väkänen, klikkaa se auki ja luo ohjeet tarkkaan, on ystävällinen. Siellä on kyllä kaikki info, mitä sä tarvitset. Ja mun pystyy tosiaan seuraamaan myös Instagramissa ja Facebookissa Indigo Ilves Tarot. Ja mä palaan varmaan jo ihan parin päivän päästä uusien tulkintojen kanssa. Olette rakkaita, pitäkää huolta. Moikka!